Niitä kiimieli uutta lisää plaata morrovin työkööttiä, niin sitten uudestaan tuhannen miljoona tunnin striimi tässä saattava välillä tulla tauko, kun jonkin tai näin joku muutama minuutti, koska mulla saattaa mahara jäähtää, siksi että mä syön letkukeittoa vöhvö. Mä kyllä surkunut sitä ihan täyteen kaikkia tulisia soosseja kuitenkaan joo näkyy kunnolla ja bitrateekin on nyt järkevästi, koska kukaan muu ei käytä nettiä, jee. Kuka siinä netissä on? Okei, tuolla ollaan jo käymään, tai kävin nyt tuolla, vaikka sillä ei olisi kannattanut ehkä vielä käydä, kun mä en vaan muistanut, että se oli tuo se paikka. Kartak Point. Mikä on? Hetkinen, Kartak Point. Ah, joo, joo. Se on yhtä Daedric tehtävää varten vöhvö. Kaksi kahtojat, jee. Luodaan chattiin uudelleen yhteyttä. No nyt mun pitää sitten auksta tuo. No niin, kukaa sitä hyökkää? Joku hyökkää. Ai se on tämä se. Tämäkö se on se? Ahaa, no niin. Tuo oli toinen niistä, mitkä piti hakata. Mistä Netzelsönsestä, mitä nuo, mistä nuo valitti. Se toinen vielä, onko se tuo? Ai niin. No pöhihii. Onko mulla mitään viskelemistä aikoja? No tuo, ei saa käyttää, kun se oli se yksi, mikä piti olla siinä jossain tehtävässä, mitä mä en oo vielä edes aloittanutkaan ihan eki. Aha, tuolla on tommonen, no niin. Ihan tupakoniks menne taas koko homma. No, ei nuo teet ole mitään ihan eki setii. Eikä mun piti mennä nyt jonnekin tänne. Miksi tää kehoottaa menemään tuonne? No. Hetkinen. No. Onko se oikeesti sille, että mä en tiedä minkä takia, mutta musta vaan tuntuu sille, että se olisi tuolla suunnassa se niinku maa vökeeli, mutta se onkin täällä. No, rykyy. No, etitään nyt se yksi vihaane. Niin se on varmaan tuo, mutta onko se, se voi olla täälläkin joku. Jees. Onkohan se sitten tuo, miten minä saan sen tapettua, kun mulla ei oo noita, no käydä ostamassa joltakin sitten. Pate on aina hirmu iloinen, kun tytteli tulla striimillä, vaikka kuitenkin se on joku juksaustytteli, joka ei ole oikea tytteli, mutta en mä... No hyvää iltaa, vöhvö. Arrow. Throwing star. Ostetaan sitten vaikka noita. Tuo noin, sitten nuo tonne. Nyt mä voin ampua vihdoinkin tuo. Otetaan tunti.
Osuuko se esine? Osuu. No niin, nyt se kuoli. Se ei edes oo. Eikö se oli se? Ui ui. Jee. Jee. Knaarmakuppi. Jee. Saiko tosta? Ei sanois reputationia, mikä se hyöty tossa oli sitten. Mä muistan, että mä oon joskus ehkä tehnyt ton jutun ennenkin. Mä vaan muistan, että milloinka tai niinku, oliko se nyt joku tehtävä vai teinkö mä se silloinkin ihan vaan huviksi. No voi vökeeli. Ei nyt veden alla voi tupakka. Missä se on 4? No, ei kun niin mä heitin sen poikki. Tämä. No niin, jee. No minne se meni nyt? No. No niin, on ihan pulee ja kaloi. Sitä mä ymmärrän, että minkä takia täällä kylää kalliissa lakiittaa näin hirveesti. Tää on jotenkin niin ukiisti kyytetty, ei toimi enää uusilla tietokoneilla ja aina, niin no mikä joku kakee meni tonne järveet pyrskyttelee. Piti vielä korjata ne ihme armorivököötit, kun siitä ei tuu mitään, jos to yksi on hajaalla. Kaksi kirjaa on tuolla vähän aika puliukko. Tällä on vaikka ryöstelyvehkeitä. Täällä on vaan tuo juttu, mikä mä myin sille, mutta oli ihan täällä jossakin. Vai oliko, eikö täällä ollut jossain muuallakin joku juttu? Täällä. Täällä on vaan training. Täällä on barter. Täältä mä se ostin, mutta heitä mä myin mitään korjaushommeleita, eikä tämäkään. Ihan ekiillä. No okei, eli mitä mun nyt piti tehdä? Ai niin on, tuo mä halusin korjata, mutta se nyt ei onnistu, niin mennään vaan tänne. Katsojat 3, ui ui. Ei oo ollut pitkä aika noin, mutta mikään se on kuin, että pitää joskus keskellä yötä striimata, että tulee kahtomiskakee ja ihan ekiä. Mä päivällä striimasin varmaan yli 6 tuntia, niin oli koko ajan 1 kahto ja yhdessä vaiheessa oli 2. No niin, täällä on sitten taas yli 60 fps, kun ei ole kaupunkissa. Talojen sisällä on aina hirveästi vykyyttiä. No niin, tässä on tie, sitä seuratta. Hetken, mitä hiinkä suuntaan, tähän suuntaan mennä tietä. Ohoho, se on aika savuukasta, eli mikä sumukasta. Tuo varjo menee tuolla, tässä on nämä varjot kyllä ihan ihmeellisesti. No täältä varmaan pääsee tonne jotenkin. Tuosta kun menne. Acrobatic 75, vöhvö, ui ui. Taas on tuommonen tuolla, jee. Mulla taas tuli pakko mieleen, että pitäis kahtoa, että näkyykö striimi ja kaikki, vaikka mä tiedän ihan itekin jo valmiiksi, että se näkyy ihan. Oho, mikä täällä on. Tappoko nuo 2 tuo hirmu väkivaltaisia rapuja. No
No niin. Haha, tää on valmiiksi kuollut, mutta ehkä tossa oli tarkoituksena esittää, että nuo olisi surmanneet hänet. Nyt mä ainakin yritän silleen, että mä niinku jaksaisin pelata tätä monta kymmentä miljoonaa tuntia tätä peliä, mutta mä en ole oikein ikinä onnistunut siinä minkään pelin kanssa. Nytkin mä kyllästyin vähän siihen kirjojen lukemishommeliin, koska niissä jotkut on vähän tyllysiä, mutta kyllä mä yritän niitä kyyttää. Mikä täällä on? Hetkinen, missä? Missä täällä on mukaan joku andasrethi? Mikä se semmonen on? Artak Point Andasrethi. No, lokaali ei tässä näy mitään reittejä ainakaan mihinkään sisätiloihin. Tuolla on joku laiva ainakin räjähtänyt käyvä siellä. Tuo nyt ei halua tulla alas tuolta, mikä... Miksi mulla on tuommoinen päällä, että milloin tuo? Tuo jos olisi käyttänyt vahingossa, niin ei olisi ollut hauskaa, kun olisi teleportannut jonnekin juopolla, hui hui. Käynyt täällä jo, ei tää on joku eri paikka varmaan. En kehtaa aukasta tota, no aukasta sitten. No 3 PR:lia ainakin, jee. Ei tää tämä, ei tämä on tämä. Ihan kaljako fatiiku ei nolla, niin ei tää on osua mihinkään taaskaan. Täällä on taas tommosia vähän aika turhia vehkeitä. Ihan kamalataan, kun tää on tälle väärinpäin, niin menee ihan sekaasi. Katsojat yksi. Aina pitää voi mennä jonnekin kallialle. Mikä siinä on, kun se ei taho tulla nyt kunnolla. Tuossakin on tommonen kalaa vielä kaupan päällä. Aha, ja nyt se sitten osaas tulla sieltä. Mikä andasreet nyt katsotaan täältä. Onko se vaan niinku joku tää Stronghold. Missä mä en kyllä näe täällä mitään strönkkihöltiä. Mennään tänne. Ei toi on niin hauska mennä tästä reunaa pitkin. Se ei oo muutenkaan näytä onnistuva. On näkyy jotenkin noin kummallisesti tolle ihan ihme paikassa, kun tuolta ei edes pääse siihen ihme öntelkönkkirönkkeliin. Mennään tätä kautta näin. Kaldera, palmra, altru, niin.
No ei tämä varmaan väkisin menee sinne, mutta ainakaan. Tuolta menne johonkin tepiilään, tossa on tämmönen taas. Until healed. Jee, on vieläkin keskellä päivää. Okei, ehkä mä sitä ei näytä menevän mitään tietä, kun tästä menee tie, ui. No niin, missäkään täällä on sitten se önkeltrönkkilä. Tuolla noin ja tuolla Nixhoundien turha ruppes tää hakkaamaan. Katsojat 2, no niin jee. Mä en ymmärrä miksi striimiväköistä pitää aina lähteä. Kyllä se niinku, jos se ei jaksa kahtoa, niin voi ees laittaa vaikka taustalle vykyyttämään ihan ilman mitään syytä. Sniff. Missähän se on tuolla katolla? No en kyllä ole tonne menossa. Mä muistan sen, että vanhalla koneella nämä paikat lakiitti mulla ihan hirveästi ehkä. Mahdollisesti, mä en oo ihan varma, mutta ainakin mä muistasin jotenkin silleen, mutta nyt sitten vaikka tässä pelissä tää lakiittamassa pelissä, kun konnella lakiittamassa kaupungissa jostain syystä, niin nuissa ei sitten ollenkaan. No niin, nyt tästä näiden hakkaamisesta ei ehkä tuu mitään välttämättä. Onko nää väki... No tuo on väkivaltainen. No. Ui, tuo vielä. Tuolla vaiku ihan pulitökki. Stealth Hacker Pro B ja lockpickkejä. Nyt Until Healed. Jee. Nyt patee olla hirmu iloinen, kun sinä tuli lajee. No mennään tonne sitten vykeeli. Ei täällä oo mitään. No niin, Markku tuli sieltä. Mä katsoin tätä yhden sekunnin, tai omaa striimiä joskus yhden sekunnin, ja sitten mä näin, että tää oli vähän pimmellä, niin laitetaan pikkusen epäpimmemmälle. En mä kehtaa laittaa ihan sille kuitenkaan, että tää olisi niinku mikä ihan joku lamppu naamassa koko ajan, mutta kuitenkin sille, että sille, että vähän näkyy paremmin. Jee, ei oo tuolla mitään. Eikä tuolla. Ei näissä ole ikinä mitään, paitsi niissä tämmöisissä arkuissa kirja, jee, tommosia turhia. Kuinka pitkä tää on luetaan tämmönen kirja.
yksi kake. Heti lähtee karkkuun, kun lukkee kirja, vaikka Elia, joka kestää vaan ihan vähän aikaa. Detect enchantment pökö. Mä en edes muista, miten nää tämmöset detect-hommat toimii. Pöytä. Joskus tekis mieli kokkeilla ihan tahallaan sille, että survoo ihan niinku järjettömän määrä kaakaojauhetta kaakaon sille, että se on niinku pelkästään sitä, mitä on aina siinä pohjalla. Vaikka ei se nyt varmaan oo no, yhtään terveellistä ja ei se varmaan oo niin älyttömän hyvääkään, mutta se olisi vaan hupsuvököttiä. Ovi auki. Mitä ne tämmöset on? Hui kamala, tämä yksi rotta tappoi nämä kaikki. No mä oikein haluu ajatella ainakin, että tuo tappoi nuo kaikki, mutta oikeesti nuo varmaan nuo gangsterit vei ne tänne. Siellä on tommonen gangster. Hiivittän täältä näin. Jee. Siellä on taas kakee. Ei osunut yhyy. Se tulisi rytky kritiikal vyky. Low quality chest. Ihan pulli. Joo, tämä mä oon lukenut jo vöhvö. Mä luulin, että mä laitun tavallista vähemmän tota ihmeen jauhetta, mutta nyt taisikin mennä sille, että mä laitun sitä enemmän. Kun mä oon ehkä melkein ikinä laittanut. Okei, okay, se on niin kompat. Mä aina mietin, että voiko nulle puhua vai ei, niin ei ole kyllä ikinä onnistunut. No, niin tuo on joku neljäs kirjan tosta, niin en lue tota. Jee, 25 kolikkolia. Jee, taas on kaksi kahtomis. Käydä täällä ulkona. No. Mä katson, että onko täällä nyt jotenkin. No tehdään tälle, kun mä tarkistan, että. No joo, tulle. Joo, tämmönen kun on
Hyi, että tämmönen kourset-imaake tämmönen, tai mikä se on se. Mikä se on se semmonen deep fried meme. Katsotaan, saanko mä jotenkin. No noin, tuo on ehkä ihan järkevää, ihan samaa. Onko tää nyt. Onko mä tän tälle, no. Tän se noin, sitten ulos. Mä vaan mietin, että onko täällä liian valoosata, mutta. Ei nyt varmaan, no laittaa nyt vähän pienemmälle sitten, se haittaa mua. No, tälle on. Tällekin on liian pimmetä. Näin, tämä on hyvä. Joo, tämä nyt saa riittää. Tämmönen vääntäminen. Kyllä tämmöisessä paikassa, mikä ei ole ihan pilkkopimme, niin pitäisi näkyä ihan hyvin. Mitenkä tässä nyt pääse tonne ylemmäs? Kyllä tänne pitäisi olla semmonen ylemmäs viemisovi. Hyy, nyt Pateelle tuli ikävä Julia tyttelijä, jos se meni nyt poikkeen. Hyy. Eikö tätä oikeesti pääse tonne katolle? Kyllähän tällä nyt yleensä on niinku. Ei tonne näköjään pääse, no. Leviitate, eiku hetkin, vai onko täällä joku ovi? No ei, vai täällä? No. Kokkellaan sitten tämmöstä tempausta. On täällä jossakin joku tämmönen, että tuonne voi mennä. Mä vaan yhtään tiedä, mistä tonne mennä. Rautanuoli, Sortbov. Tuota ei saa otettua noita juttuja. Upper levels. Nyt mä kyllä katon, että mistä mä pääsen, mistä tänne upper levels pääsee. En mä löytänyt tätä reittiä tänne mistä. No täällä on jotain tämmösiä. Hui hui apuva, hui hui ikno. No niin. Ai niin, ja mä en pystynyt korjaamaan noita, niin nyt vieläkin tolle hyrskyttelemällä. Iik, karkuun. No lyhyen tota. No ei, kun tuon tuo väärä, no. No vö. No. Tuota, että onko niillä vieläkin. On, jompikumpi pitää saa hakaattua jotenkin. No niin, tuo kuoli. Eikö kuollutkaan, kuoli. Kalja, viski, viina. Herd. Tuolla on tuo, tuolla on tuo. Miks mä katon ees tänne? Hetkinen.
Enkö mä käynyt täällä? Hetkinen. Eikö tää on vaan se ekiilä, mistä niinku... nyt mä en tajua tästä yhtä, että mitä tapahtuu. Ei, kyllä tää on eri kerros kuin sen. Äskönen. Onko täällä vielä niitä ryskyhiilauksia? Onpas. Tai no ei, tää on joku eri, mutta ihan sama. Täällä on joku tämmönen. Täällä on puliarkkuja, nuo on ihan hyviä. Soultrap, turha vyky, kolme kolikkoa, jee. En jaksa ottanut kaikkia tommosia turhia kolikkoloita. Kiilä. Luetaan sitten tuo.
Tänne vyykyylään. Tästä pääsee tonne katolle vyykyy. No niin, missä nyt on se yksi tököllä? No niin, täältä pääsee alemmas vöhvö. Aha, se oli jostakin tätä huoneesta, no vöhvö. Pääseekö jostakin huoneesta sitten vielä alemmas täällä? Täältä ei pääse ainakaan minnekään. Täältä vykyy. Ei täällä oo mitään muuta. Missä täällä on? Ai, täällä on taas rotta, no niin. Tiedänkö, täältä tullaan nyt ulos, missä se on se ovi vyhyy. Jee. Tänne vykyy. Mistä se nyt tulee mukaan? No niin, tuo tulee tuota hirmu kaukaa, ja sitten tuo mikä on tuolla ei taho. No niin, ei tuokin tulee. No niin, nyt tulee just tämmönen kuuluisa kohtas, missä nuita tulee ihan kauheasti ja sitten tästä ei tule mitään. Täällä oli vielä rotta tuossa. Blackheart Blight. No onneksi mulla on niitä juomia. Hyvä. Ai niin, ja nuokin pykyisi. Missä tämä on? Siinä on kun replikti se ja se. Jee. Siellä on taas rotta. Jee.
Oi, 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 ikiik. Taas täällä on 1 000 000 näitä. Tuoki on tuolla, no. Tämä, te otetaan nämä nyt. Noin, vöhvö. Jee, ei tarvinnut tehdä mitään itse. Onko täällä nyt joku tie jonnekin? Joku tie on tässä näin, ja täällä on joku kaivos, uijui. Laitetaan tämän tilalle tuo. Nämä ei vissi ole vihaisia, joo. Tuolla on se kuninkatar, vökö. No. No on tommosissa omituisissa säkeissä, hui hui. Tämä on ihan omituisen näköön. No miksi tuo on vihainen? Mä oon tyhmä. Tilheaalit, enkö täällä edes ihmisiä täällä? Tehdä adventurer, no. Jos täällä on tämmösiä, niin kyllä tällä sitten varmaan saa olla. No jossakin on sanonut, että älä tapaa noita ryskyttäjiä, niin aha, tuo on vihainen, kun mä tulin tänne. Vihaan. Mikä tämän luolan nimi oli? Sarimisunassa. Eli tää on vaan tämmönen turha tyhjä paikka. Tapetaan tuota halla. Jee. Ei nyt nämäkin ole viha-asia, no. Vai onko? On. Juostan vaan karkkuun, kun ei täällä oo mitään. Hieno. Until Heaalet, jee, on päivä, hommeli. Mennään tänne sitten Gnisisvökelillä. Koalkavee. Mä nyt muista mikä tuo on, ja tämä tuon jutun mä ehkä muistan just ja just jostakin. Mä en vaan muista, että mikä tämä on. Okei, no en ehkä muista välttämättä. No katota mitä täällä on, hatrappit. No ei ollut kauhean hurja hirveä vytky. Miks täällä on tämmönen? Ai tuo kuoli tolle hienosti. Ei nyt tuo rynkyttele noita ihme taikatemppuja, no niin. Jaa, kalja, nyt täällä on joku puli. Ekillä potti kuitenkin tai jotain. Hyvä. Mä en ymmärrä mitä tuo selittää. Tai ehkä, että mä en tajuu, että niinku
Onko tuo nyt oikea ihminen, joka on järjissä, vai onko tuo joku setää? Pökö. No, joku ihan se K2G. No hönnönö. Ihan puli. Tuo ei muutenkaan ole mikään järkevää lause, mikä tuo sanoo, ei ole olemassa mitään tuommosia. Ei nyt mä rupee pelottamaan tuommoiset amerikan kieliset, että mä estän tuo. Hyvä. Repair prongs. Ei tälle, kun missä täällä on. No niin, nämäkin on ihan rikki menossa kaikki. Mä pystyn just laittamaan, no tuon voi laittaa pitemmäksi aikaa, ja tämä voi just laittaa vähäksi aikaa, ja ne on ihan puliikunnossa, niin tuommoinen hörskyttelyksi, miksi täällä on näitä deitrakakeja. Sekaasin, kun oli rynkeli. Okei, tämä on joku ihan hurja ekiil. Katota Velot Ancestral Tomb, onko täällä nyt se ihme? Saint Veloht, kaljamies. Ei täällä oo mitään. Hienoja vykyyttejä. Täällä hirveesti oo mitään, mutta kyllä tää sitten on varmaan kuitenkin Veloot hikakee vykyy. Vaan se hävii se ihme se. Tehdään sitten tuo, nuo ei kestä vissi loputtommi ehkä tai jotaakin. Nyt mä ymmärrän miksi tää oli jotain Deidrakakee ja ilman mitään syytä tässä mies. Jotenkin hörkyttelemme.
en edes muista millainen tää viime Gnisisvögeliläis on. Onko täällä mitään? Tässä on tämmönen hieno. Täällä on hirve sumu, savu, sövö, sökö. Onko tuossa taas joku, no niin tässä on uusi tämmönen, no mennään tännekin sitten. Se on mahdollista vöhyä. No ei tänne voi hykyyttää mitään, kun ei oo noita hylkyttimiä. Tää Undil Healet ihan tahalla aina ja mä sain leveeliäkin vielä. No. Mä unohin sen koko homma. Uikamaal. Mä näyttää jotenkin kummalliselle vöhyä. Siellä menee Daedra kakee hui hui. Otetaan sitten vaikka tuo ja tuollakin on joku, mä en vaan yllä sinne mitenkään. Ruosteinen avain, jee. Sitten mitä? Daedric Arrow, ui ui. Noita voi olla vähän hankalaa saada, jee. En mä edes muista, että mä olisin ikinä nähnyt noita. Ihan puli, miksi tuolla on vaan joku tommonen. Tuolta pääs alemmas, mutta oliko täällä nyt mitään? Täältä pääs ylemmäs, mutta ei kun tuolta mä tulin, niin joo. Sitten mä menin tonne, mennään nyt tänne sitten pyhvy. Sillä tuo hökö. No niin, ja tuolla on tommonen silloin.
en hammer hommeli vyky. Ui ui eik, ui ui jee. Melkein kävi hurjasti. Untille he aalit. Tonne ei voi mennä. Tonne kai pääse. Eiku, hetkinen tänne pääse. Underground, no en me tuon ihan vielä kuitenkaan. Täällä on joku tämmönen mies. Ihan kökeliä. No juostaan tänne, tai tehdäänpä näin. Hui hui, se meni. Siltä jäi short swordi, tuo short blade, tuo on sitten jo tommonen pulli, en kehtaa ottaa tota. Tänne vykeeli. Hui hui, melkein kuoli vykyytti. Tuolla on kakee. No niin, ja täällä on taas tämmönen yhy. Miksi tämä ei taho osua näihin? Ihan vamma kakee. Joku ampu tuolta takkaapäin vielä ihan ekiä. Ihan vamma kakee. Ihan kakee, mä juoksen taavan karkkuun johonkin. Ammunko mä tota taikatemppua tuolla ammun näköjään? No. Hui hui vykyy. Until he aaled.
Tuolla on tuo toinen hyky. Jee. Nyt melkein kuoli, mutta ei ihan jee. Jää tuo veheo. Ja se joku sauva vökö. Mä en oikein tiedä, mikä tommosen tarkoitus on vöhö. Tuolla on noita väkivaltaisia. Oho, ei, noita on kaksi, moi tupakka. Äänibugi tai jotenkin. Jaa, samaa. Ai, nyt puuttuu noita. Kokeilla näitä käyttäis silti. Tuleeko se nyt sieltä? Mä vaan helppo, kun tuo on tuolle. Noin. Ei nyt tuo toinenkin tulle ihan tyhmä. No. Karkulaniikiik. Ei tänne, ku tonne. Voi tupakka, nyt nää on ehtinyt respawnata, yhyy. Voi tupakka, nyt tämäkin on. Nyt ei oo hauskaa. Ei nää kaikki on näköjään, mutta osa on ainakin niin. Ihan hykyyliä. Mikä täällä on? Pääsikö tästä jonnekin tonne? No. Stolen kei, ui no. Viitatee. No, ei näytä mitään tulla. Tai täällä ei ole ainakaan sitä, että mihin jotain käytetään vykyy. Eli Tetrix PR, ui. Voidaan heittää sitten tämä lattialle. Kokeillaan käyttää tätä, vaikka tämä ei välttämättä osu minnekään. Tuo kuitenkin hyökkää tuolta. Tietenkin se hyökkää sieltä, mutta pykyy. No. Hyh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 
No. Ihan puli, kun se ei taho osua. Hakataan sitten tällä miekalla, jos ei muuten onnistu. Void Salt Vykeliä, tuolla on joku kauko. Tuolla on se arkku, mihinkin se juttu ehkä mennyt. Sankari kakee. Oho, nuo on muuten aika jytkyt. Katsotaan, että onko nuo jotkut spesiaalit. Katsotaan perandas. Boots of the Apostle, jee. Yeah. Mitä tuo tekee? Se on Imperial Cult homma. No tuo on sitten 1000 vuoden päästä. Mä voin itse käyttää noita sen aikaa. No tuosta nyt ei ole mitään hyötyä. Tuolla on joku hökyylä kokkelan käy tuolla. Siis ne on nyt ne... Ei kun missä se... No, Boots of the Apostle tuolla. Jee. Se on hyvä, että noita ei tarvii retsarkevykyyttä ja uudesta. Ja täällä on tämmönen jostakin syystä. Tidings and good wishes to your friend. Maraspökö. Nämäkin on ihan hyvin. Ja menikö nämä muuten... ...tolle, että noita pystyi pitämään samalla kuin noita. Meni... Tämä nyt on vähän pulii. Mä ehkä noita haluu pitää. Se on vaan 5 helttiä, ei sillä ole väliä, mutta tuo on aika hyvä. Ei, no ei se mua sille oikeesti kiinnosta, mutta hyky. Sitä ei taho, ei kun niinku tää lentää. Nau. Täältä voi lähteä tupakalle. Täällä ei oo kyllä oo. Mä en tykkää. Mä en tykkää just tämmöstä tungionnosta sen takia, että näissä niinku... ...käy tolle hörskyttelemällä. Nyt mä vaan juoksen tätä karkkuun. Tästä yhtä, että nuo respawnaa noin äkkiä, niin kuin, se on ehkä ainoa huono juttu, mitä mä keksin niin kuin tästä pelistä silleen, niin kuin vahvasti huono juttu hommeli. Se voisi olla silleen, että jos täältä lähtee niin kuin oikeasti kauas poikkeen, niin sitten ne respawnaa, jos on 3 päivää vököyttänyt, mutta niin kuin, tai jotakin, tai sitten 7 päivää, tai joku vähän pitempi aika. Ei tuonne. Miten tätä tulla ulos? Eiku vai onko se... Voi tupahka, jos se on muuten silleen, että... Rotta, hui hui. No niin, siellä on toinenkin rotta. No. Onko tuo plikted? On. Koska se ei kuollu kovin helposti. Bottom level verandassahan on niin tuolla. Se on se juttu vököllä.
tässä piti mennä sille tänne. PM, no otetaan tolle vaikka 6 AM3. No niin, nyt on kivaa sää täällä. Nyt mennään sitten tonne. Q2G-ötökkä taas hyrskäyttelle. Se on se, niin joo, nyt mä muistankin, se on tuo paikka, joo. Se on niistä ihmeen, mikä pyhiin vaellushommeli. Täällä on Gnisis, mä en muista nyt, että minkälainen tämä oli. Se onko tää nyt se, ei tää se yksi paikka ole, vai onko vai ei, vai mikä on, mikä ei ole. Joo, tää on tää pulipaikka. Tää on täällä nyt yksi hauska juttu, mutta pääseekö tonne jotenkin järkevällä tavalla? Tää täälläkin on niin paljon näitä paikkoja, minne voi kävellä ja tää fykyytä. Tästä mä tykkään ainakin, että tää niinku kartoittaa tolle hienosti, vaikka niinku ei sillä ole sille väliä, mutta joku syy ainakin mennä tämmöisiin hyödyttömiin paikkoihin ja sitten tietää, että missä on käynyt ja missä ei ole. Miten tonne niinku oikeesti pitäisi mennä? Tuolta kautta? No ei varmaan. Mä muistelin, että tää olisi niinku paljon lähempänä niinku tän tökeilillä, mutta miten tonne nyt päässä? No täällä on ainakin tämä, tää on hassu tehtävä. Haina pryösti minun housut. Miksi tuo edes on tuolla tolle, että sillä on paita päällä, mutta sitten ei oo housuja? Se on jossakin täällä, onko se just tuo se tää? Tää on just tämmönen ihan... Miksi tossa on tommonen vyky? Tai niinku tommonen ihme... Uuno turha pro-paita hommeli, niin miten tossa voi kävellä? Jee, nyt sille voi antaa housut. Jee, antoi jotakin hökyyleitä. Ain ja tuolla on Imperial Vökölandia eki. Mitä muuta täällä oli? Myymäilemistalo. Täältä on Tseliittia, niin varmaan sitä Maskovivek-hommelista tai mikä on jossakin, tai mikä tuhkamaski-homma. Free. Mistä täällä oli se tommoset, millä tuon saisi vykyytetty?
Kun ne tuolla taskussa tai jotakin. Ei no tuolla, ei ookka. Katota my dark trade house. Tietenkin täällä on tämmönen miljoona tuhat tehtävää täällä. Keino, katoo. Right now. Please, go ahead. Katoo, voiko tuon taskusta ottaa jotain hörskyttiä tälle. No niin, tuossa, eikö my dark room käy? Well. Find myself in pleasant company. Watch your step. Pulloja. No katsotaan sitten tämä setän nimi. What is it? What do you want? Aha, Morrowindissa kuin Onlinessakin on semmonen vöhvö. Ei sitä saa millään näköjään pelastettu. I'm listening. Where did I put that? Yes. Rytky. Joo, niitä Imperial Legionen ehkä vielä vykyyn. Citizen. Okei, ei sillä ehkä oo mitään semmoista hykyyttä, mutta niin no, eikö niitä ole varmaan ulkona jossakin semmonen, joka osaa korjata armorihommeleita. Kuinka paljon mulla on kolikoita? 300, se ei ehkä välttämättä riitä. Voiko näitä myyä tolle? Ei voi, no. Mitä tälle? No näitä tuo suostuu ostamaan. No, piti open kököö. 666 kolikkoa iik. Täällä on mikä Tunmer temple, miksi se on tolleen nimetty ihan eki. Tämä korjaa. No tuo taas ei halu korjata, ne ei nyt loppu rahat heti. Onko nuo on korjattu, entä sitten tuo on. Se on taas armor 40, mutta silti pitäisi nyt korjata enemmän. Pitää myyä jotakin. Mä en myy kuitenkaan. Missä mulla oli se nyt se hommeli. Mitä mun nyt piti myyä? Niin niitä kolikoita, missä ne on. Täällä. Ei osta niitä ihan puliin. Tämä. No, tällä ei oo rahaa mihinkään. Ääni tehoste kuuluu ja jotain tapahtuu, en tiedä.
Skökökökökö. Imperial Legion mies. Jee. Go ahead, Alan. Mikä tämä on parraksi hommala? No ei täällä sitten varmaan voi myyä mitään. Tuolla on vaan tuommoinen pulilinna. Jöhöts. Mä se jöhötsi. Onko se täällä sitten se ihme maskikalli? Vai onko se tuolla erillisessä talossa vai mikä? On se, ei niin se on tuossa. Vivekäs maskikallia. Entäs tuo ryöstäis? Aha, se on. Hatun teko hommeli. Kelis, miten se oikein on tuossa? Vivekstatsvyky. Joo, ei hetkinen, missä se sitten on se juttu? Eikö se nyt ollutkaan tuo? Open sin view kommentti se ja se. Missä se on? No. Ja tuossa huiju ja tossa se on se oikee huihui. Tai ei pysty näköjään ottamaan. Vivekäs, mäsk, kaljan, jee. Nyt sai tommosen. Okei, voi parantaa ihan keneet vaan huijui. Jee. Minkä takia tuolla on tommonen teko-hommeli? Täällä ei oo mitään, mutta kun tää tii, en halua tällä kertaa liittyä temppelihommeliin. Mä liityn sitten myöhemmin pykyyn. Tää ei tuu kerralla 1 000 000 eri tehtävää ja kaikkea. Eikö tuo väkivaltainen ompas? Mikä tämä paikka sitten on? Arvus. Mikä tämä tarkoitus on? Trapped. No voi joku vankila. Ja ei kiile. Siinä on summoning room key. Hui hui. Se jonnekin ylemmäs.
miksi ne on voittaa puliiluurankoja, eikä mitään oikeita semmosia hurjia. Hei, miksi mä käytin tuota ryskytystä vahingossa, no niin. Onko tää oikeesti mukaan Grandmaster Probe, jos ei saa silti tommosta puli-juttua auki? Ui ui, jytkyttimiä. No niin, jee, sitten tälle. Jee, paljonko liikoita, sillä mä saan se yhden jutun ainakin. Tämä menee tonne, sitten tämä menee minnekään. Tänne näin, ja sitten tämä menee ylös. No tällä minä en kyllä tee mitään. Niin tuon sai auki tällä. Ei taas tämmöstä. Ei kiika, onko mulla jotain hiilaamisjuttua? No, mulla tuo puli sormusti, mutta mihinkä mä sitä tarvii. Tuo on ihan hyvä. Ja sitten... tuo puli homma sitten tämmönen. Ihan kalja yritettä rynkyttä tuota. Ei onnistu. Ihan puli melkein kuoli. Mä hakaan taas sitten nyrkele, josta mä ei muuten onnistu. Aha, se osuu silti. Ihan puli. Niin täällä on laitonta nukku. Mikä tämä paikka? Se on Arvs Treneen. No. Teen tähän 1000 miljardia tehtävää taas, jotka liittyy tähän paikkaan ja ei ihme pykyy. Tuolla on tommonen kake ja tuo ei ole näköjään jäis vihaan. Se ei kerro tuosta jutusta, kun se jotenkin hurja pykyy. Yes, what do you want? Rämpytetään tuota tahalla. No niin, mä rämpytin sitä liikaa.
Mennäänkö... Don't I know you from somewhere? Mä just höpöötin tolle, niin ettei tuo unohta, että kukaan se sinä on. Nyt ei ole taas pitkä aika ollut yhtään. Sillä oli kiva, kun oli Julia tytteli. Ihana pöpsö, höpsö, nöpö, pöpö, jee. Tolle voi sanoa, koska kukka ei kuule, niin ei voi maailman räjähtää. Jos on muutenkin kilttilä, niin ei se suutu siitä. Ja näissä ei ole vissi oikein mitään. No käydään täällä vaikka sitten. No kniisiisi. Mutta mä ei oo muuten kniisiisi kuin hommas. Täällä ei kai enää ole mitään vykyyliä, no niin nyt mennään tää kautta tänne. Tai oikeastaan mä käyn nyt viemärissä, koska koko ajan tuntuu sille, että jossakin vaiheessa pitäis käydä viemärissä, niin mä käyn sitä jo nyt. Joo, mä katson, mutta... Ahaa, no voi tupakata. Pitrate onkin vähän puliisti sittenkin, no... ihan kallia viskiä, no... 5% pudotettuja freimejä, no... Ihan sama, ei se haittaa, no olkoot sitten.
Minkä takia tuo pitää nyt olla tuolle? Ihan kallia ennen ihan pulistit men toimi tuo vyky. Kallio pitäisi olla Ethernet-johtokallio, mutta kun se on, en ei tiedä onko missään semmoista hyvää. Tää täällä on. No. No, nyt se näyttää ainakin olevan vähän paremmin. No. Plicked Nixhound. Tuonnekin voi hyrskäyttää. Hyrskäytetään tonne aina itse arkku näköjään. En tiedä miksi tuossa on tommonen. Ilman mitään syytä. Tuolla on luola, jee. Rottalaa. Ashinabi. Mikä tämä paikka on, katsota, kuulostaa jotenkin semmoiselle, että tämä olisi jotenkin tehtävään liittyvä. No ei näköjään olekaan. Tämä on vain joku tämmöinen paikka. No, hyvä. Ei kiilä. Onko tuo väkivaltainen? On. Ai niin, mun piti korjata nuo armorihommelit vielä. Koska tuo on niin matalalla tuo yksi vökö, no käydään siellä sitten vielä tämän paikan jälkeen. Stupid Fetcher. Jee, mutta nyt tulee noita väkivaltaisia iik. No kyllä mä saan ne sitten tämmöisellä vykyyteltyä. Mm-hmm.
you're made of. Ihan kakee, kun se ei ryskyttänyt sitä. Ihan Markku kakee. Kakkellaan tätä sitten. Tälle sitten hökötellä. Miksi nulla pitää olla tommonen myrkytysmiekka? No se olisi just kuollut, mutta sitten se ei tahtonut enää osua. No, ryskytettä sitten tällä. Sitten se ei tahtonut osua siihen kertaakaan, ihan vaan makake. Makata nyrkellä sitten. Auki kokkilan tahallaan tällä. Ja sitten pyykyytettä. Ihan kakee. Smoke-lärstä en ylkyy. Katsotaan, että toimiko nyt kunnolla. Nyt toimii taas kunnolla, okei. Okay. Jo mietin, että onko se nyt joku puliitus vai mikä vökö. Tuommoinen, jos mä saisin vaan jostakin Ethernet johtovökeeli, niin sit mä vykyyttäisin semmosen, mutta tököö. Saattaa meillä olla kuitenkin jossakin piilossa, mutta se on tahallaan piilossa, ihan tahalla, että ärsyttäis kai vököötti. Mikä tämä jutu idea oli, niinku kukaan keksi, että tuonne tehdään tommonen. Niin, täällä on kaksi jotta väkivalta Markkua. No. Ja tuo on jo väkivaltana. No. Tuo yksi on tuossa eessä. No.
sinne meni, lällällää. Otetaan tuo ihan huviksen vaan. Eihän tää ottaa maake. Mistä minä oon sanonut Blackheart Blightin, no niin. Eikö niinku mulla oli se koko ajan, mutta kun eikö en minä ehti, no. No niin, jee. Miks tämä on täällä ihan eki? Anything I can do for you? Luetan tämä, ei tää oo pitkä. Ihan juksukakeja. Tuo jostain sitä vihaa, niin sitten täällä on näitä S-statuevykyyttejä, koska nuokin jostain sitä pitää salaisesti tuu. Täältä pääsee johonkin. Asinapi. Ah, täällä on joku tämmönen ja tuolla on tämmönen. Ihan kakeöinen. Miten tämän? No niin, pääsen tosta kuitenkin menemään. Täällä on joku tökyylä. No. Jee, koliikkeja. No täältä pääsee ulos näköjään.
tää nyt Longblade 57, mikä on Swordblade sitten. Hetkinen, mulla Longblade on parempi kuin Swordblade. Mä luulin koko ajan, että mulla olisi Swordblade paljon parempi. No ei sitten ookaan. Otetaan tämä ihme apostolimiehen kengät ja mennä takaisin tuonne Knisiksi. Kuinka monta pistettä tuon 32? Täällä on joku talo, mä en muistanut edes tätä vöhvä. Täällä asuu joku kake. Ehkä miner kake. Tajua, että miten mä toimin, tänne pitää mennä. Ai niin, nyt mä muistan, se oli siellä Pelagiadissa se joku kaivoshomma. Se ihan oikee kaivoshommeli. Mikä oli jotenkin ihan räjähtänyt jo tököhön. No niin, tämä ekiile korjaa tällä minun vekoottimet. Aska ei riitä kolikot mihinkään. Tällä on paljon rahaa, se ei osta noita kuitenkaan. En ehkä kehtaa tota kuitenkaan. No. Myyvä sitten tuo, laittaa sellermaksi ja ostetaan näitä muutama. No, ostettaisiin sitten noita vaikka 5 tuosta noin vöhvä. The seller max. Jee. Sitten. No niin, jee, nyt no vihdoinkin. Jee, on 64 armoria. Oho, mulla on muuten nuo näköjään jalassa silloin, kun mä vykyytän tolle. Onhan nuokin jo licked armori. Eiku, hetkinen, muuten nuo on ihan älyttömän hyvää, mitä ihmettä. 176. Mä luulin, että noissa olisi vaan tuo yksi homma hyvää, mutta on nuo muutenkin ihan hirmu hyvää. Okei, nyt tänne sitten. Is there something you need? Quartrail, mikäköhän tämä on? Siinä on QR ainakin. Mutta mä haluan kyllä käydä tuolla, mä en tiedä mitä kaikkea täällä on.
sen näissä reunapaikassa on muutenkin hauska. Altveloti. Se taisi olla joku yksi torni vaan tai joku semmonen. Täällä on jotakin, nuo oli ehkä gangstereita, jos mä muistan oikein, no en mä nyt mitenkään muista, että täällä oli tämmösiä. No niin. You will die. Nää on näitä väkivaltaisia Aslander-miehiä. Jekoliikoita. Nukutaan ton verran. Tonne mä en ehkä halua kyllä mennä. Mä menen mieluummin tonne, mutta mitä täällä on? Siellä menee rottavökö. No mennään tänne, tuo menee tuonne samaan paikkaan. No kävellään tänne täältä näin. Mä ajattelin, että mä teen sille, että mä pelaan tämän peliin 100% ja sitten lattaan sen ihmeen, sen ihme Tamriel Rebuild modi, missä on koko Morrowind. Tai se on koko Morrowind kuitenkaan siinä, koska se ei ole valmis modi vielä. Vaikka sitä on tehty jo vaikka kuinka hirveän monta vuotta, mutta mitä nämä on? Munkki. Ginita Ancestral Tomb. Mä oonkin mielenkiintoinen. Vampyyri, hui. Mikäs tämmönen on tuohon vampyyri kakee, hui. Killis vampyyri. Se pitää sitten varmaan murhata. Yrkkylaulu. Sikuu tommonen rynnykäytys. No joo. No tuo ei ihan onnistukaan niin helposti. Kokeillaanpa tämmöstä. Okei, no kaikki suuttu. Mutta sitten täällä oli tuo. Ei, sitä ei saanut käyttää, no niin. Tämä. Kokkellaan tätä sitten. Onko tää on touch? Ei kun target. Niin, no se kuoli nuin ja nämäkin kuolle apuva karkku, no. No et oo tosiis, miten tässä nyt kävi tuolle. No niin, nyt tehdään niinku. No niin, ne kuolle. No. Pitääkö olla nolla tuota ihmeen? Joo, ei tosta tuu mitään tuon homman takia, no. Otetaan yksi tunti sitten. Ammutaan tota päin. No, ja ekiin, no kaikki huuttaa kerralla, niin yksi kuoli.
Tuo kuoli. Hui hui, no niin ne kuoli sitten. Ja mulla ei tullut mitään ihme vampyyritauteja. Luetaan sitten myrkkylaulu. Oho, en ehkä luekaan. Iskin vois noin olis noin kamalan pitkiä. Varsinkin sitten, jos se pitää jotain sitä ihme Real Parentsaia ja ruveta lukemaan, niin pitää, siinä oli 80 sivua siinä yhdessä jutussa, niin se on... Sitten kun se on vielä niinku osissa, niin se on niinku ihan oikein kirjan pituun. Se ei olekaan sitten niin hauska vykyytti. Tai on voinut sen mukava lukki, mutta tai voi olla sille, mutta ei sille, siihen pitää aikaa varata sitten semmoseen. Tuolla paikassa oli joku juttu. Jotain spesiaalihönkötystä, no niin, tuo mökise. Kuka tuo olla? How distressing. You've been wounded, friend. You should find a healer. Itä sitten tota lähtääkystä joku sormus, no niin. No good deed goes unpunished, Outlander. No mitä? You'll be dead soon. No niin, mä arvasin, että tässä on joku huijaus. Sai 170 ainakin, jee. Tuolta saa ton verran, tuolla on tommosia hökyytyksiä, Until Healed. 2 PM, no. Mutta mitenkä tässä nyt tehdään tälle? Noin sitten, noin. Sitten mennään tuon. Tää on kiva myös, kun tässä on näissä keskellä tietäkin näitä kaiken maailman juttuja. Nää on kyllä oikeesti aika rytkyt nuo kengät. Mä en olisi niinku oottanut, että ne on nui hyvät. Sitten kun nää yhdet armorit ei kestä mitään, nuo kestää pitempään. Pitäis lasiarmorit hankkia jostakin. Setiä en oo nähnyt pitkään aika vöhövä. Tämä olisi hassu, jos tällä voisi ampua Skyrimissä, pystyy ainakin ampumaan tommosella. Ja Arktyt. No, Arktyt. Tämä Arking. Arking don't. Store Tomats. Vemertubee. Niin siinä on tietenkin tommonen. Ja nämäkin on tämmösiä kamaalia, mitkä respawnaa yhyy. Tämmöisissä joissakin paikoissa ei sen takia pysty asumaan.
no näyttää jollekin juutalaisille tai jollekin... Mitä ne nyt on? Kaiken maailman Mesopotamia-setille ja semmosille. Joka paikasta hakata tuommoinen. Tuo kuoli, jee. Tuokin kuoli, sitten vielä tämä. Tuo ei ehkä onnistunut, mutta kokkilan tätä rämpyttä. Joku tuubi homma, Small Ornated Vemer Chest Level, miksi siinä oli tommonen random joku level 3 lukko. Vemer tuube. Mikä mä jätän sen tänne ihan vaan siksi, että tuota tarvitsee siinä tehtävässä. Ja sitten jos mä häviitän tuon, niin se ei oo hauska. Koska tässä pystyy viskelemään kuestavaaroitakin ihan mihin sattuu. Ja tuhoamaan niitä, jotta no ei tässä kyllä voi tuhota tavaroita millään tavalla. Ainakaan en mä muista mitään semmoista järkevää tappa. Ehkä silloin jos myy sen jollekin, niin silloin se saattoi hävitä mahdollisesti joskus 1000 vuoden päästä siitä, kun on myynyt sen, mutta en mä muista. Tai jos laittoi sen johonkin ruumiissa, joka häviää joskus tai jotakin. No jee jee, katto homma. Ui hui au. Ei täällä on näitä hirveesti. Mä jään tohon jummiin ja tuolla on taas 1000 miljoonas tuommonen. Tuolla on kakeja. Tuolla oli joku Tetrick Ruin homma. Täällä oli... Eikö niin, nämä on tietenkin tämmösiä. Ihan kakee ja 50 kolikko. Mikä... Mitä nämä on? Mä en ole ikinä nähnyt mitään tuommosia tässä. Tai ehkä on silloin, kun on pitänyt mennä tänne. Ehkä joskus, jos on pitänyt, mutta en mä muista tuommoista ainakaan DC ja se yhyy. Mikä tämä on oikeesti? Old Gate. Ihan ihme pulilla, tuollakin on jotakin tuommoista. Ihan niinku tossa oli seisonut joku äsken. Ei tuo, tuolla on tommonen. No. Au,
niin, tää varten nois hyökkää, niinku mikä nytten tarkoitus on tuossa. Hui hui, enee mies niin arpainu. Ihan ei kiilöitä, mitään nää talot oikeesti on. Ne on ihan outoja vököi. Tuo on kuollu rotta vöhövä. Nöksels hönsönsö hound. Noniin. Tuo vielä. Yhyyhy, au au. Vieläkään ei voi nukkua, koska tuolla on joku juttu, mikä estää. Mikä täällä mukaan on? Miksi täällä pitää olla tämmösiä, että joku vihollinen jossa miljoonan kilometrin päässä ja sitten estää nukkumisen ja kaiken muun mukavan temppun? No niin, nyt saa vihdoinkin nukkua noin. Täälläkin on joku tämmönen munakaivos. Aha, täällä on joku kuollut. Kaivos kakee. Onko tää väkivaltainen? On. Tuo ei oo. No onpas. Tämmöset voi rynkättä tuolle, hui hui. Ihan kakee. Iik, iik. Täällä nyt jotta tuolla on oikee paikkala ja tuolla on ekiilä ja onko täällä jotain mielenkiintoista. Tuolla on Solzheimin vökö ja sinne pystyy kävelemään ja se on aika jännä. Mennään tuonne käymään vielä huvikseen. Tuolla on tommonen puliveneen laivahomma. Tommonen hyky. No ei tuolla ole näköjään mitään tarkoitusta, täällä vaan on tuommonen. No niin, ja
taas joku 1 000 000 tämmöstä kallahallurynkäyttä. Kyllä vähän omituista, että tässä ei oo mitään muuta kaloa ja muuta kuin tommosia. Sitten jossakin Elder Scrolls Onlinessa on kalastettavia kaloja ainakin. Mikä tämä on? Tommonen. Ja täällä on nyt se joku ekimarkkula. Onko täällä mukaan joku jou taas? Ihan juopottelua Tuolla menee joku. En nähnyt mikä se oli. Tuossa on kalaa. Mies menee tuossa ainakin noin. En jaksa välittää tommosesta. Hakataan tämä. Strengthiä 2 tai ennen noin, koska tota on vähää se. Ja sammitan. Kyllä jokin on semmonen, että tuo sanno on helppo lausua, eikä tuo mukaan ole vihainen, no on tietenkin. Viisikö se jonnekin vai eikö se on tuolla? No niin, hakata sen yrkellä sitten. Vai johtuuko se, ei, tekikö se äsken tota taikatemppua, en tiedä. Sitten nyrkillä tuokin. Niin kun aha, tuo on tommonen, että mä kuolen toistua, tekee mitään tommosia, niin römpytetään vaikka tätä edes vähän. Tuo vähän pulii kyllä jo tässä vaiheessa. En onnistu. No niin nyt. Ihan juopottelu.
alas nukkumaan, jos tämä ei muuten taho onnistu. Until he alle noin. Uiju näitä sanguineen juttuja, jee. No. Ihan juopottelua taas. Ja tuo teki jotain räjätystemppuja. Miksi nulla pitää olla tommosia myrkytysasseita ihan juoppoja? Jee, ja nyt karkkuun. Tonne pykyy. No miksi sitä tuo nyt tuli? Piti respawnas, kun mä jo ihan puliin. Tuo, no nö. Kyllä ihan puliin. No joo, nö. Ihan juopottelua koko tökelöinti. No niin, vöh, jee. Nyt tuon voi ehkä hakata nyrkkel. No nö. Kokeilla sitten tälleen vaan. No nö. Nolla. Eiku. Noin nollaa painetta, että tulee. Kyrky, että voi nyrkellä hakaa tätä settä. Nö. No ihan puliukko, jos mä menen tonne nukkumaan, niin no respawnan ovan makakeet. No, tuota rämpytettää sitten näin. Kokeilla mitä nyt tapahtuu sitten. Okei, ei tosta tuu mitään, kun tuo rykyyttä pitää hakata nyrkel. Jeeha, hand to hand sataa, minnekä se mehän. Tää, kun niissä on täällä nyt. Nö.
jee. Lällällää teit rikkataan vyky. Kenen tuo voisi vaihtaa tahallaan tähän, koska tuo tämä on puli ja hajaalla ja se maksaa paljon korjata, niin ja näin kokkella. Niin no longer hän on haasin pitää olla just se tietty sitten, no ja eki. Hetkinen, teitrik vaikka. Hetkinen nyt. Ai oliko tuo vakiisatsi eikä katana, minkä mä otin. No en mä mitään tommosta tahoa, mä haluun tuon mieluummin. Vaan luuli, että tuolla oli semmonen, että tälläkin on. Eikö tuolla on teitrik katana, joo näin. Tuo heittää pois ja tuo laittaa ja nytten kolme. Ne hetkinen. En tiedä, en ymmärrä mikä tuo on tarkoittanut tuo tonne. No niin, jee. Täällä on vaan noita hökyyleitä tolle, ei voi höpeku. Why do you call voipas. Do you seek your death so soon? I should crush you where you stand. Yet you show metal by even approaching me. How ambitious are you, little one? Would you like a chance to prove your worth to me? You are brave, or foolish. Perhaps both. This, then, is your chance to prove your courage. My razor, slayer of man and myrrh, scourge of all who stand before it, lies dormant, stolen by an unworthy bearer, an elf of little courage or consequence. It lies unused, gathering dust in the Alas tomb near Molag Mar. Return it to me, mortal. Prove yourself to be a worthy bearer of Merun's razor. Oi oi. Alas tomb Molag Mar. Se on Molag Mar. Katsotaan. Ai niin, se on tuolla jossakin. Viveekin lähellä. No mennään sinne joskus sitten hakemaan. Se tuolla on tuo sanguinen hommeli. Jee. Tuo vyky. Shoulder paralyse. En jaksa noita hököyttää. Mikä täällä on hirveesti kaikkee. No juu, vaan tuommonen tahalla. Ja teetä restoremagiikka ja tuota. Eikö se oli agility, tuolla on nuo fatiikue-hommat, no niin. Tuo on ihan hyvin, ja sitten tuo, no niin, jees. Mä kyllä tarkistan, että onko tässä niinku tässä yhdessä modissa, mikä voi tupakka nyt taas teki tälle, että tuli musta ruutu ja mitään ei voi tehdä asialle. Voi tupakka nyt pitää sitten tuosta vykyyttä.